Nyt on 14.6.2014 ja tämä huoneistoremontti alkaa olemaan valmista. Eli täällä on nyt katto, valot asennettu. Täys huoneistoremontti on pitänyt sisällään myös uudet sähkökatkaisijat, kaikkien pintojen läpikäynnit, seinät on maalarin valkoiset ja sitten lattia on tämmönen Lamellan High Comfort tuhkatammi laminaatti. Kaikki ovet on vaihdettu, ne on kolmipeiliset tommoset väliovet, niitä on jouduttu kaventamaan ja muutenkin muokkaamaan, että sopii tommoseen vanhempaan taloon. Sitten täällä on asennettu uusi liukuovikaappi, näyttää todella tyylikkäältä. Sitten muuten yleisilme on tällainen. Sitten keittiö on myös tullut kokonaan uusi. Täällä on vielä pikkusen hommia jäljellä, että tonne tarvitsee yksi kappale tommosia valoja asentaa lisää. Muuten on ihan ok. Tää välitila on tehty tuommoista Gilsperla metalloidusta lasimosaikista. Näyttää itse asiassa poikkeuksellisen hyvältä tässä paikan päällä. Antaa tommosen kivan helmiäisvärin. Sitten täällä on tää piilotettu astianpesukone Electrolux. Sitten täällä on myös tämmöiset Le Mans-mekanismit, millä saa helposti tonne kaikki kattelat ja muut piiloon. Täällä ei ole vetimiä laisinkaan tällä yläkaapeissa, vaan ne toimii tämmöisellä pomppumekanismilla. Eli on tosi kätevät. Eli tosi minimalistinen ja kiva keittiö. Keittiössä on myöskin integroitu mikroaaltouuni. Kas näin. Näyttää ihan hyvältä. Sitten täällä on tää makuuhuone. Tää on kokonaan asennettu kanssa. Remontoitu uudestaan. Nyt on myöskin tänne asennettu kaikki nuo LED-valot. Tonne on myöskin ilmestynyt vähän lisää sähköpistokkeita. Eli tohon sopii hyvin jatkossa joku tommonen isolitteen telkkari tai muu vastaava. Tohon on myöskin tullut yksi kappale noita pistokkeita lisää. Tää väli näyttää aika pieneltä, mutta itse asiassa on 1,80 m toi väli. Sitten tossa on tilaa vielä esimerkiksi jollekin lukutuolille ja niin edespäin. Täällä on peilikaapit asennettu. Siellä tää näyttää yllättävän hyvältä myös sisältä, eli täällä on tämmöiset paitakaapit reunoilla. Eli tähän voi monta paitaa laittaa päällekkäin. Ja sitten täällä on sukille ja muulle alusvaatteille tommoset korit molemmin puoli sekä sitten tommoset normitasot. Tästä vielä puuttuu viinikaappi, kun se pitäisi tulla nyt maanantaina tohon. Tossa on myöskin tämmönen kännyköiden tänne lataus, eteen tuohon voidaan tabletteja ja kännyköitä ladata. Itse asiassa pistoreita löytyy tosta. Näin. Ja tosta sitten saa päälle. Siinä on myöskin USB-virrat ja sitten 3 kappaletta normaali virtapistokkeita. Menee pois päältä sillä tavalla, että saa viivaa, että painaa tosta ja sitten laittaa sitten ylös. Noin. Täällä on kaapit. Täällä on tehty siis vaatekaappi, 1,30 m tangolla. Sen jälkeen täällä on myöskin hatuille ja muille vastaaville tilaa, mutta sitten on myöskin tämmönen kenkäkaapisto tossa, että on laittaa useamman parin kenkiä, niin pysyy myöskin paikat siistinä. Näin. Sitten kaikissa huoneissa on himmennettävät LED-valot. Niin kuin kas näin. Ja sitten menee pistokkeesta pois päältä.
Tässä ei näe, mutta tässä otetaan tommonen, tässä ehkä näkee, kun ottaa valon pois päältä, niin siihen tulee tonne makea hohka. Noin, nyt näkee ehkä aika hyvin. Tällä tavalla. Kaiken kaikkiaan ihan onnistunut remontti. Ainoa sitten täältä vielä puuttuu on noin kappalaudat, eli tulee ihan katon myötäisesti näille isoille seinille tulee kappalaudat, johon voi asentaa sitten verhot tähän huoneeseen sekä myöskin tähän siis makuuhuoneeseen ja sitten olohuoneeseen myöskin. Se olohuoneesta myöskin se puuttuu. Eli täällä on isot kappalaudat ja nyt ne on sitten poistettu ja sitten tänne ja tulee sitten vielä lisää. Näin. Eli remontti alkaa olemaan 2 viikon päästä kunnossa ja sitten sen jälkeen pääsee vuokralaiset muuttamaan tai vuokralle laittaa kämpää, että lähtee sitten niin tästäkin liikevaihto pyörimään. Mutta näin, oikein onnistunut ja ihan mukava kämppä tästä tuli. Ei muuta.